Kevätpukkijahtia. Noudispukkijahtia joo ja nyt ollaan ekaa kertaa. On ollut kauheasti kaikkea kiirettä, ei oo kerennyt. Nyt on eka kerta 25. päivä. Kello on nyt 4:30. Me aavistuksen myöhästyin lähdöstä. Mun piti olla jo niinku 3 aikaa tai 4 aikaa jo täällä. 4:20 kello. Mä ensin kierrellä muutamia peltoja tässä. Vähän kiikaroja ja sitten mennä passiin. Tai hippailla sitten, jos jotain jossain näkyy, mutta nyt katsellaan näitä peltoja alkuun. Joo, itikoita tuntuu olevan ihan entiseen tapaan ainakin. Mulla on nyt nää normaalit katselukiikarit tässä ja en tiedä, jengillä on niitä hikimikroja ja muita lämpötähystimiä kiikareita, niin en tiedä olisiko sellainen niin kuin sitten hyvä ja tarpeellinen hankittava. Tietysti kun niitä pääsis vähän testaamaan ensin, niin sellaistahan voisi harkita sellaista laitetta. Ja nyt tossa pellolla on ollut näköhavaintoa, niin vaihdetaan seuraavaan paikkaan. Tossa on nyt muutama video tullut, asetestivideo ollut ja hyvin on otettu vastaan isokaliberinen kivääri testi ja tai Jefferi testi ja tilaajakin on tosi lähellä sitä 3 tonnia, eli se on tätä editoidessa täynnä se 3 tonnia, niin tässä videossahan ne sitten arvotaan ne mukit ja puukot, että onnea kaikille arvontaan tälle etukäteen. Nyt mä menen äkkiä tonne autoon, ettei nää itikat kerkee mukaan, että näitä on ihan sikanaa tässä. Katsotaan vähän NR-peliä samalla. Vielä kaurit tässä. Teeret on jos soitimella tossa pellolla. On hieman näköisiä, kun ne siinä toisilleen uittelee. Vähän aikaa väijytää tässä kulmalla, niin katsellaan alkaaks tää mitään näkyy. Hyttysiä on jo ihan sikana. Joo. Ihan sikanaa hyttysiä. Auton oven avat, niin täällä on 600 hyttystä sisään. Tää on ihan sairasta. Täytyy lähteä seuraavaan paikkaan vielä katsomaan. Kello alkaa olla vähän yli 6. Nyt on aika monta peltoa jo kierretty ja kaarrettu, että on näitä tässä vielä jäljellä, että täytyy vielä katsella, jos näköhavainto löytyisi. Tuo on raakaa puuhaa tuo passissa oleminen.
Siis on 12 hyttystä. Mutta eipä niitä oikein autossa sisällä ollessakaan niin kuin voi metsästää. Se on vaan jalkauduttava ja vietettävä aikaa tuolla pellon reunassa, että saa mahdollisuuden ampumatilaisuuteen. Tonne ei pääsekään, on puukaaton noita. Täältä me nyt mennään. Kohta me tullaan tohon kyttäyskopillekin, että siihen voisi sitä ruokintapönttöä taas laittaa takaisin, kun sais fiksattua sen tuossa kotona kuntoon ja toimitettua takaisin. Jos jotain viljaa siihen joltain sopivasti sais, niin voi latailla täyteen ja saa ruokinnat päälle. No, siinähän se koppi nököttää vielä. Ne on tehnyt tässä paljon harvennustyötä, eli tää linjan alunen on niin kuin siivottu, putsattu, hakattu siistiksi. On kyllä hyvä näkymä tonne kauas. Käynkin hakeas tosta muutaman nuolukiveen ja käy viemässä tolpat täyteen. No, siinähän se on se ensimmäinen. Sitten vielä toinen. Joo, me jotainkin siirtää tästä tän yhden kameran tonne nuolukivelle. Nuolukivelle vielä, niin otetaan toi veksi ja laitetaan se tonne. Vaatii tuot nuolukiveen, minkä me kohti vien. No nyt jotenkin liian paksu toi. No, olkoon siinä. Tää pitää tuo akku muutenkin tähän kameralle, että sit me säädetään kuvakulmaa, jos näyttää, että tää on huono. No, ei mennyt hukkaan tääkään reissu. Tulihan siitä nyt sitten muutama nuolukivi tiputettua. Tullaan vielä kaurisjahtiin ja koitetaan saada näitä vielä tulevaisuudessakin heitettyä tätä keikkaa niin sanotusti, mutta tullaan vielä, palataan myöhemmin. 2 weeks later. Hyvää iltaa. Kello on 22.50 ja 6. päivä kesäkuuta.
Rapia viikkoa vielä kaurispukkia jäljellä. Nyt on toka käynti ja nyt tultiin niinku illalla. Ajoin nyt suoraan tänne pellolle. Tässä on isommat pellot. Tässä on nyt mettäsaareke tossa eessä ja kierretään vähän tuolta ja katsotaan, jos sieltä kauriita näkyisi. Tää on nyt vähän hakuammuntaa, ei oo suuresti havaintoja mistään, mutta ei se ota, jos ei anna. Sen on vaan kokeiltava. Otan tosta kiikarit mukaan ja kiväärin mukaan ja repun selkää ja vähän ehkä offiakin, jos siellä alkaa hyttyset kiusaamaan. Nyt ei ole kyllä läheskään niin paljon kuin silloin ekan kerran kun käytiin. Mut. Varaudutaan nyt siihen. Lähdetään seikkailemaan. Rusakko siellä pomppii. Niitä riittää. Joo, hyvin tuntuu olevan hyttysiä. Ihan sikana. Komea on auringonlasku ja jänikset siinä lisääntyvät pellolla. En mä tiedä, mä käyn tähän istuun nyt hetkeksi. Mulla on toi Buttolo tossa ja sit se on se Klausseinen pilli, niin minä kokeilen niitä vähän aikaa, kun tilanne rauhoittuu. Tuo metsäsaareke tuolla kepin takana. Näyttää, että on todella kaukana. Onhan se vähän kaukana tästä tietysti. Sinne on joskus hirvijahdissa niinku kaurit karanneet. Siinä on sen näköistä maastoa muutenkin, että se voisi olla kauriksilla otollinen paikka, suojapaikka. Käy vaan väijymään.
Ja nyt tällä puttololla vähän houkutellut. Ei nyt vaikutusta. Käyn vielä ajas muutaman pellon läpi. Tässä on vielä niin kuin näkee kyllä ampuu ja näen, että ei oo mitään, mutta vetää nyt hipsiä tästä autolla ja kiertää vähän vielä. Olis kyllä hyvä sellainen lämpökiikari. Mitä niitä kaikki? Pulsari ja mitä niitä muita? Joku sellainen olisi ihan jees. Tässä on hyvä kuunnella vähän äänikirjaa. Ei itikoittenkaan ininä kuulu korviin niin kovasti. Lähdetään hippaa autolle päin. Rusakoita riittää ainakin. Ei nyt kohde-eläintä näy. Joku mikäli